Hyvää iltapäivää. Ainakin iltapäivällä minä tätä videota kuvaan. Tällä kertaa on tän Opelin esittely number 2. Eli me tehtiinkin tästä drifting-auto, jos mä en viime videossa kertonut. Ja tää on nyt kokenut aikamoisen uudistuksen. Tää ei ole ollenkaan melkeinpä enää samannäköinen kuin se edellinen. Toi taksijuusto on tuolla katolla tää turbo, mikä ilman putsasi tai joku semmonen. Ja no renkaat on noin drifting-renkaat, mikä oli viimeksi. Rekisteri on toi Opel, mutta tää ei ole tieliikennelaillinen enää. Me tultiin Fiatilla tänne siitä jollain videolla, koska mä en ole kerennyt vielä editoida sitä Fiatin hakureissua. En mä edes tiedä, tuleeko se YouTube, mutta kuitenkin tällä kertaa esitellään Opel Astra. Tällä autolla tullaan tosiaan ajaa vähän myöhemmin sitä driftingiä. Ja tuolta tää näyttää sisältä, ei mikään kovin häävi. Mutta joo, niin tässä nyt tää on meidän sponsoreita Meerkat Policein, Minihakumopedi, tietenkin itse, niin itse sponsoroi siskon firma, Lauran korjaamo, äitin korjaamo. Ja joo, LT eli Lordi Transport. Minis Racing Drifting Team on meidän drifting teamin nimi, numberi on 13 niin kuin katollakin lukee. Tossa on pakoputki, niin kuin viime kerrallakin esiteltiin, ja tää on periaatteessa vaan nämä ulkonäölliset. Sisältö tätä ei ole vielä muutettu, enkä usko, että tullaan muuttamaankaan. Mut joo, ulkonäöllisesti tää on aivan uudenlaisen. Tän päälle on oksentanut sateenkaari. Ja joo, tähän tykättiin laittaa vähän tämmöisellä tavalla tätä tekstiä, että se ei ole niinku ihan niinku normaali. Renkaat on samat kuin viimeksi. Ja joo, Minis Racing, käykää tilaa, jos et ole vielä tilannut, niin käykää tilaan tosiaan. Joo. Tää ei ole tieliikennelaillinen, koska on vaan esim. Yksi valo, ja se kai, en mä oo ihan varma saako niin olla, mut joo, niin Opel kilpeä, niin se on ihan hieno tossa. Ja joo, ei oo enää rekisterissä siis, mut joo. Niin seuraavaksi varmaan me hommataan meille bussi, koska me tarvitaan drifting-juttuihin bussi. Koska tätä tullaan näkemään, me mennään kaikkiin drifting-tapahtumiin, Mangustien drifting-tapahtumiin, niin bussihan sinne olisi aika hyvä. Airilla ja minulle. Tai joku iso matkailuauto. No kuitenkin, ei muuta kuin ensi kerralla seuraaviin seikkailuihin. Ei muuta kuin Minis Racing kiittää ja kuittaa.